ollaan nyt Hirvilammen luomunimisellä tilalla Hämeenlinnassa vuoren takana, mikä kuuluu Hämeen Härkätien suojeltuun kulttuurimaisemaan. Ja me ollaan aloitettu mun puolison kanssa tämän tilan pitäminen niin vuonna 2019, jolloin me siirrettiin kaikki meidän viljelyksessä oleva pelto luomuun ja hankittiin meidän ensimmäiset hiehot. Ja sitä kautta meistä tuli luomuemolehmätilallisia. Tämä on mun puolison kotitila ja tätä on hänen vanhempansa ja isovanhempansa ja muut viljely ennen meitä, mutta me on tavattu Mustialassa maatalouskoulussa ja jossain kohtaa kun me ruvettiin miettimään, että meillä olisi ehkä mahdollisuus jatkaa tämän tilan viljelyä, niin sitten sitä kautta me ruvettiin miettimään, että mitä me haluttaisiin tehdä. Ja molemmat meistä halusi maanviljelyksi, se oli aika tämmöinen selkeä vaihtoehto. Meille tuli se mahdollisuus aloittaa tässä viljely, niin sitten meitä kiinnosti myös molempia lehmät tosi paljon ja me haluttiin niitä. Ja sitten kun meille tuli mahdollisuus siihen vuokranavettaan, ei olla voitu siis rakentaa omaa navettaa, niin sitten se aukaisi sen mahdollisuuden siihen, että meillä voisi olla karjatila. Tällä hetkellä meillä on reilu 100 lehmää, mikä sisältää lehmät ja vasikat ja siitossonnit. Meillä on semmoinen reilu 40 poikivaa lehmää, mitkä poikii aina keväisin. Ja niiden lisäksi tällä laitumella laiduntaa tietysti niiden vasikat ja sitten tällä hetkellä on astutuskausi käynnissä, niin sitten laumoissa on mukana siitossonnit. Ja sitten meillä on lauma, missä on erikseen teurashiehot. Aamut tälleen kesällä alkaa sillä, että me lähdetään tarkistamaan, että kaikilla on kaikki hyvin, eli kierretään kaikki eläimet ja niiden vesipisteet ja suojat ja tarkistetaan, että aidat on kunnossa ja siirretään niitä tarpeen mukaan seuraaville laitumille. Ilta päättyy yleensä siihen, että ne eläimet kierretään uudestaan, että me 2 kertaa päivässä käydään aina varmistaa, että niillä on kaikki hyvin. Me viljellään meidän tilan luomunurmea ja 2 eri tarkoitukseen, toista laitumeksi, mihin on vähän eri seos, ja sitten toista rehunurmeksi niille, eli mitkä sitten paalataan ja ne syö niitä sit puolestaan talvella. Nurmea me halutaan tuottaa kaikki sen, mitä meidän omat lehmät syö, että me ollaan sen suhteen omavaraisia ja meillä riittää meidän omille eläimille sekä laidunnurmi kesällä että sitten rehunurmi talvella. Helmi-maaliskuun vaihteessa meidän lehmät alkaa poikimaan, eli alkaa poikimakausi. Ja koska meillä on sonnit kesällä lehmien joukossa vain 2 kuukautta, niin sitten meidän lehmät poikii 2 kuukauden sisään kaikki vasikkansa. Ja se on semmoista hektisintä aikaa, että silloin me valvotaan poikimiset ja herätään yöllä ja meillä on kamera, minkä kautta me katsotaan. Ja aina kun joku alkaa poikia, niin me lähdetään navetalle. Ja sitten varmistetaan sitä kautta, että kaikki menee hyvin ja autetaan tarpeen tullen. Jos aika lailla kun poikimakaus alkaa olemaan lopuillaan, niin sitten alkaa kevättyöt. Mun omistöissä sen isoin homma on tietysti aidanrakennus, että ne lehmät saadaan sitten myös laitumelle ja sitten taas puolisoni keskittyy peltotöihin ja näin meillä on jossain kohtaa sitten kevät. Toukokuun puolenvälin tienoilla tai vähän sen jälkeen riippuu miten kevät tulee, niin sitten päästään laskemaan lehmät laitumelle. Optimaalisissa tilanteissa niin yleensä meidän lehmät on saanut laiduntaa sinne lokakuun puoleen väliin täällä ja sen jälkeen ne muuttaa sitten taas navettaan sisälle. Meidän tila tuottaa tavallaan 2 tuotetta, eli me tuotetaan niitä sonnivasikoita, mitkä me myydään sitten syksyllä pois toiselle tilalle kasvamaan. Mutta sitten sen lisäksi me tuotetaan lihaa meidän omaan myymälään ja meillä on tässä meidän tilan yhteydessä tilamyymälä, joka on kerran tai 2 viikossa auki, et nyt kesäkaudella 2 kertaa viikossa. Meille ei ehkä erityisesti mieleen haastavana asiana niin aloitusvuodet tilanpidossa, että silloin kun me päätettiin ottaa nautoja ja ryhtyä viljelemään, niin vaikka oli tiedossa, että tavallaan meillä ei ole tuloja ekoina vuosina ollenkaan ja meillä on lainaa ja me joudutaan ottaa lisää, niin sitten se, että kun sitä jatkuu 3 vuotta ja sitten vielä 4. oli haastava, niin tavallaan nyt aletaan pääsee siitä kuopasta pois, niin se on ollut tosi haastavaa, että sitten niitä aina pohditaan ja lasketaan ja tehdään alusta ja mietitään, että saako sitä kannattamaan.
Me toivotaan tosi paljon, että me päästään meidän tilankaan lähivuosina semmoiseen tilanteeseen, että toinen meistä voi saada tältä tilalta palkkansa. Tällä hetkellä molemmat käy myös muualla töissä, niin meidän haave on se, että toinen voisi tehdä tätä kokopäiväisesti ja toinen auttaa sitten tarpeen mukaan. Ja sitä kohden mennään koko ajan. Ei meidän toivoa me olla menetetty, että me ollaan hyvinkin optimaalisia asian suhteen, että me päästään tähän vielä. Ehkä tältä vuodelta ja keväältäkin on jäänyt eniten mieleen se, että meille syntyi ne kolmoset ja me oltiin alettu ihan normaalisti seuraamaan sen lehmän poikimista ja sitten mitään ei vaan tapahtunut. Ja sitten kun me lähdettiin sitä koittamaan, niin joku vielä sanoi vitsillä, että siellä on varmaan 3 tai jotain. Ja ensimmäinen oli aivan solmussa ja kun mä sain sen käännettyä ja ulos ja sitten sieltä löytyi toinen ja kun sekin saatiin käännettyä ja ulos, niin sitten kun mä varovasti koitin ja sieltä löytyi se 3. ja sekin saatiin elävänä ulos, niin kyllä se oli ehkä semmoinen tämän vuoden huippuhetki, minkä muistaa aina. Ja silloin kun me päätettiin aloittaa tilanpito, niin me mietittiin, että miten me voitaisiin joskus jättää tämä maatila seuraaville sukupolville parempana kuin me on saatu. Ja täällä oli tosi pitkään viljelty 1-vuotisia kasveja ja muita. Ja sitten meidän opiskeluaikana oltiin ruvettu jonkin verran puhumaan uudistavasta viljelystä ja regeneratiivisesta viljelystä ja luomumaataloudesta. Ja niihin me ruvettiin perehtymään ja me päädyttiin senkin kautta aika äkkiä nurmiviljelyyn ja nautoihin ja sitten siihen luonnon monimuotoisuuden parantamiseen. Et me huomattiin aika äkkiä, että ne on meille tosi tärkeitä arvoja eläinten hyvinvoinnin ohella ja sitten me yritetään koko ajan löytää parempia ratkaisuja siihen meidän viljelyyn ja siihen, että meidän kasvit kestää vaihtuvia sääolosuhteita ja että meillä on silti tuottaa lehmille joka välissä ruoka ja mahdollisuus tuottaa lihaa meidän myymälään. Ollaan lähellä kaupunkilaisia ja ne voi hiihtää meidän pelloilla talvella ja tänne on lyhyt matka tulla, kun meillä on tapahtumia tai muuta. Mutta sen lisäksi meidän ympärillä on tosi paljon nuoria viljelijöitä tässä, että kaikki on erikoistunut vähän eri tuotantosuuntaan, mutta sitten se vertaistuki ja se yhdessä tekeminen on aika tärkeää. Et siitä puolesta me ollaan tosi onnekkaita. Mun ehdoton lempihetki mun työssä on se, että kun mä voin kesäaamuna, mä omistan aika monta take away -kahvikuppia, niin mä voin ottaa siihen kahvin ja sitten mä menen yksin kiertämään lehmiä tonne, eikä mulla ole kiire minnekään. Jos mulla on tämmöinen päivä ja muuta, niin se on ehdoton lemppari. Sille, joka miettii tällä hetkellä tilan aloittamista, niin mä neuvoisin, että olisi rohkea, kyselisi paljon. Kaikki kertoo tosi mielellään siitä, mitä ne tekee ja miksi ne tekee tietyllä tavalla. Et mekin ollaan saatu ihan valtavasti neuvoja esim. Tilalta, mistä me ostettiin paljon meidän lehmistä ja hiehoista. Mutta sitten sen lisäksi ehkä paljon puhutaan maatilojen kannattavuudesta, niin mä neuvoisin laskemaan sitä huonointa skenaariota nimenomaan, että mitenkä huonosti voi käydä ja mitenkä siitä pääsee eteenpäin. Mutta ehkä myös kokeilemaan, että voi kokeilla aina pienemmällä määrällä ja sitten siitä lähteä tekemään isommaksi sitä. Meidän tilalla muodostui aika äkkiä. Ekana vuonna, kun meillä oli vasikoita, niin tämmöinen perinne, mihin meidän ystävät osallistuu tosi mielellään, eli laitumelle lasku. Omat kaverit ja ystävät tulee siksi päiväksi meille, kun niitä lehmiä lasketaan laitumelle. Ja sitten jälkeen me päivällä on semmoista grilliruokaa, nopeaa grilliruokaa ja sitten illalla nautitaan vähän parempaa grilliruokaa vielä ja siitä on jäänyt semmoinen ainakin itselle semmoinen kauhean kiitollinen fiilis, että ihmiset haluaa tulla tänne ja ne tulee mielellään joka vuosi ja niiden kanssa saa samalla viettää aikaa. Me järjestetään vuosittain muutamia avoimia ovia meidän tilalla ja viime vuodesta asti me ollaan osallistu myös luomutilojen avoimiin oviin, mitkä on tuolla elokuun lopussa ja sitten Osta tilalta päivään, mikä on syyskuussa. Mä näen, että maanviljelijöiden tulevaisuuden Suomessa ratkaisee ehkä osittain meidän päättäjät ja meidän, että millainen huoltovarmuus me halutaan ja ruoan omavaraisuus on täällä. Mutta sitten samaan aikaan mä näen, että ei meiltä maatalous tule myöskään häviämään, mutta se muutos, mitä nyt käydään teknologian ja kaikkien viljelytapojen ja ehkä kaupan ja markkinankaan, niin on tällä hetkellä tosi suurta. Ja mä haluan ainakin uskoa, että me tullaan pärjää siinä muutoksessa ja viljelijät pärjää ja pääsee sitä kautta eteenpäin.